tänään tosiaan Riekin Tiina ja kiitän suuresti, että sain tänne tulla puhumaan. Tämä on mulle tosi tärkeä niin kuin yhteys saada puhua myös näistä omista itselleni tärkeistä asioista. Ja vähän tämmöinen niin kuin uusi aihe, mistä tällä kertaa pääsen puhumaan ja vähän niin kuin jännittävääkin kokonaisuus, että tämä ei ole mikään ihan semmoinen suppea aihepiiri, mistä tällä kertaa puhun tässä puolessa tunnissa ja yritän nyt jotenkin suoriutua ja selviytyä tästä puheenvuorosta. Ensin vaan, no niin, tässä nyt oli taas tämä suoriutuminen tästä kahden laitteen käyttämisestä, mutta itsestäni nyt sen verran, että on tosiaan väitellyt raskausajan masennuksen yhteydestä lasten mielenterveyteen pitkällä aikavälillä huomioiden myös vanhempien vakavat psykiatriset sairaudet. Pohjois-Suomen syntymäkohortissa 66 ja nyt sitten tutkin tällä hetkellä Pohjois-Suomen syntymäkohorttia 88 ja myös tätä ALSPAC-kohorttia. Ja näistä tutkimuksista on jotenkin nyt sitten humpsahtanut tähän perinataalipsykiatria-aiheeseen niin kuin aika monella tavalla mukaan ja ollaan perustettu Suomen perinataali mielenterveys ry vuonna 2019 ja on sen puheenjohtajana ollut siitä lähtien ja pyrkinyt niin kuin keräämään itselleni semmoista mahdollisimman kattavaa kuvaa ihan tavallaan sieltä aineenvaihdunnasta lähtien sitten tähän palvelujärjestelmään ja tietoon ja tieteeseen ja vähän nyt sitten päästään sitä asiaa katsomaan tässä esityksessä. Tässä nyt vaan pikaisesti nuo mun affiliaatiot, mihin nyt ei tarvitse varmaan sen tarkemmin mennä, mutta tosiaan koen nyt tällä hetkellä jo olevani tämmöinen tietynlainen perinataalipsykiatrian lähetyssaarnaaja, että olen puhunut tästä asiasta jonkun verran jo ja voi olla, että ehkä olette kuulleetkin mua joissakin yhteyksissä, mutta aina mä tästä tosi mielelläni puhun ja aina siihen niin kuin tulee uusia näkökulmia. Että kiva tosiaan nyt päästä puhumaan tästä niin kuin palvelujärjestelmän näkökulmasta. No niin. Me oltiin poikien kanssa, lasten kanssa sirkuksessa ja siellä oli semmoinen sirkusesitys, missä sillä laulajalla laski koko ajan mikrofonia nousi. Tämä on nyt varmaan vähän semmoinen, samalla päästään tähänkin kiinni. Okei, mutta mä tosiaan vähän pyrin määrittelemään näitä ilmiöitä, mistä mä puhun ja sitten tosiaan kertomaan tästä perinataaliajan mielenterveyspalvelujärjestelmän aukoista ja vahvuuksista niissä mittakaavoissa, kun nyt kykenen tässä aikaraamissa. Ja vähän vilautan myös sitä, että miten niitä palvelujärjestelmiä ehkä voisi kehittää. Katsotaan, että ollaan samassa kohtaa menossa. No ensinnäkin tämä perinataaliaika. Meillä on tosiaan naistentautien erikoislääkäri täällä, joka puhuu ehkä perinataaliajasta niin kuin erillä tavalla kuin perinataalipsykiatriassa puhutaan. Eli lääketieteen sanasto määrittelee perinataaliajan sillä tavalla, että se on niin kuin aika suppea aikajakso siinä lähellä synnytystä ennen ja jälkeen synnytyksen, mutta taas perinataalimielenterveydessä ja perinataalipsykiatriassa puhutaan ihan siitä koko raskausajasta aina sieltä hedelmöitystä lähtien sitten sinne jopa niin kuin 2 vuoteen siitä synnytyksestä, eli siitä lapsen 1000 ensimmäisestä päivästä. Eli silleen niin kuin näissä määritelmissä on hyvä olla tarkkana, että joskus kun alettiin tästä perinataalipsykiatriasta puhumaan ensimmäisiä kertoja, niin tosiaan niin kuin nostettiin esille, että miksi niin suppean aikajaksoon tarvitsisi mukaan jotain omaa psykiatriaa, mutta tosiaan puhutaan kuitenkin aika laajasta aikafreimistä ja Hasse ja Linnea kyllä hyvin esityksissään toivat esille taas sitä, että minkä takia tähän aikaan todellakin kannattaa panostaa ja nimenomaan niihin vanhempien mielenterveyteen. No mitä sitten on perinataalimielenterveys niin kuin meidän yhdistyksen toimijoiden näkökulmasta, niin se on nimenomaan sitä niin kuin vanhempien ja lapsen mielenterveyden hoitamista tällä aikajaksolla. Eli puhutaan siitä kokonaisuudesta ja niistä niin kuin ilmiöiden kokonaisvaltaisuudesta. Ja siihen mielenterveyshäiriöiden lisäksi kuuluu myös just tämä synnytyspelko, mistä äsken puhuttiin, erilaiset, tästä niin raskauspahoinvoinnistakin on paljon puhuttu, sitä nyt ei niin kuin sillä lailla ole vielä tähän erikseen lueteltu. Sitten päihdehäiriöt, kiintymyssuhteen ja varhaisen vuorovaikutuksen haasteet, sitten nämä niin kuin ilmiöt ja ongelmat, kun sitä lasta ei
olekaan enää tai sitä ei ole tullutkaan, että kun se raskaus tai synnytys päättyy niin kuin epätoivotusti joko sikiön tai vauvan menehtymiseen tai vakavaan sairastumiseen tai vammautumiseen tai sitä raskautta ei tulekaan, vaikka sitä toivottaisiin. Myös sitten hedelmöityshoitoihin tiedetään, että niihin liittyy monia mielenterveyshaasteita ja niihin on vaikea saada apua. Ja paljon puhutaan näistä samoista hormonaalisista muutoksista ja stressitekijöistä, mikä liittyy näihin muihinkin ilmiöihin, niin että ne olisi niin tavallaan tämän saman sateenvarjon alla. No, sitten palvelujärjestelmästä. Lääkärilehdessä oli ihan tässä hiljattain, kuukausi sitten, tämmöinen hyvä juttu palvelujärjestelmän havainnollistamisesta, ja mä oon tässä vähän laidannut heidän kuviaan. Eli tässä ensimmäisessä kuviossa näytetään sitä, että mitä kaikkia tasoja niin kuin siihen palvelujärjestelmään kuuluu ja mitä siinä pitäisi havainnoida. Eli että on se palveluiden taso, ihan niin kuin ne konkreettiset palvelut, missä ne on ja ketä sinne kuuluu, mutta sitten se määrittelytaso, että mitä ne palvelut sisältää, mitä sinne niin kuin kuuluu, mitä mitataan ja millä tavoin, sitten missä ympäristöissä ne palvelut on ja mitä siellä niin kuin ympärillä tapahtuu, ja sitten mitkä ne on ne ihan semmoiset niin kuin rakenteelliset raamit. No, samaan artikkeliin he olivat piirtäneet tämmöisen niin kuin pohjan siitä, että minkälainen se sote-palvelujärjestelmän yleinen taso on. Aika tälleen niin kuin kivasti mun mielestä, että tavallaan tämä voisi olla jopa ihan semmoinen niin kuin rakennus, mikä tässä on kuvattuna, mutta se ei tietenkään ole. Mutta se on tämmöinen rakenne, johon sitten niin kuin erilaisia palvelukokonaisuuksia voidaan rakentaa sieltä perustasolta erikoissairaanhoidon tasolle, huomioiden myös järjestöt ja muut niin kuin valtiolliset ja kunnalliset palvelut. Eli tämä niin kuin mun mielestä havainnollistaa aika hyvin, että mitä siihen kuuluu ja mitkä ne on ne ympäristöt, missä niitä palveluita niin kuin tarjotaan ja pitää tarjota. No sitten ei pelkästään tämä sote-järjestelmä ja siihen liittyvät palvelut, mutta sitten tosiaan on nämä laajemmat ympäristöt, digiympäristöt, omahoitokuviot ja sitten tietenkin kuntien, valtio ja koko niin kuin kansainvälinen ympäristö. Eli siihen niin kuin palvelujärjestelmään kuuluu tosi paljon kaikenlaista niin kuin näidenkin kirjoittajien mielestä. Mutta mun mielestä tämäkään ei riitä vielä. Tämä on sitten niin kuin mun oma lisäys vielä siihen, että se tietohan ohjaa meidän kaikkea toimintaa, tai ainakin pitäisi ohjata. Ja tietoakin on monenlaista, että on tutkimustietoa ja kokemustietoa, ja varmasti kummassakin on omat niin kuin biasinsa, eli niin kuin harhansa, että onko se aina niin kuin oikeaa ja oikeanlaista ja täysin niin kuin puhdasta se tieto, niin siitäkin voidaan keskustella, mutta se, että kun sitä tietoa on paljon, niin se, että se saataisiin kerättyä ja valjastettua sen kliinisen toiminnan käyttöön mahdollisimman niin kuin adekvaatisti, sillä lailla niin kuin tarpeenmukaisesti ja niin kuin sopivalla tavalla, niin se olisi tärkeää. No tässä nostan myös esille sen, että näistä perinataalimielenterveyden asioista on nyt onneksi puhuttu aika paljon myös niin kuin lääkäripiireissä, ja Lääkärilehdessä oli tämmöinen vauvavuoden väsymysartikkeli tuossa keväällä, ja siinäkin jotenkin niin kuin hyvin kuvautui se palvelujärjestelmän tämän hetken niin kuin puutteellisuus, että siellä oli tämmöinen äiti, jolla oli omia haastavia lapsuuden kokemuksia, sitten oli ollut vaikea synnytys ja tämä lapsi oli osoittautunut Down-lapseksi ja tavallaan niin kuin mitään lisätukea ei näissä vaiheissa ollut vielä tälle äidille tarjottu, mutta sitten hän tuli niin kuin uupumuksen takia sinne vastaanotolle ja osoittautui ahdistuneeksi ja unettomaksi. Ja sittenkin häntä vielä niin kuin seurattiin jonkun aikaa siinä avohoidossa ja tämä kuvio päättyi siihen, että äiti päätyi psykiatriselle suljetulle osastolle tahdosta riippumattomaan hoitoon ja tahdosta riippumattomien niin kuin hyvin intensiivisten hoitojen piiriin. Varmaan ne oli niin kuin hänelle siinä hetkessä tarpeellisia ja hän toipui ja niin kuin asiat meni hyvin, mutta hän oli monta kuukautta siellä osastolla sitten erossa lapsestaan ja niin kuin tarvittiin hyvin tämmöisiä massiivisia tukimuotoja.
että niin kuin siinäkin herätti ajatus, että mitä jos sitä äitiä olisi tuettu vähän paremmin jo silloin raskausaikana ja synnytyksen jälkeen heti, niin olisiko näiltä niin kuin massiivisilta hoitotoimenpiteiltä säästytty. No niin, no nyt sitten näihin aukkoihin ja vahvuuksiin. Eli niin kuin Suomen yhteiskunta ja lainsäädäntö varmasti antaa meille aika paljon niin kuin hyviä puitteita ja raameja tälle niin kuin toiminnalle ja ylipäätään niin kuin perheiden hyvinvoinnille. Että vaikka puhutaan nyt haasteista ja puutteista, mutta onhan meillä tosi paljon hyvääkin. Meillä on erinomaiset tuet ja mahdollisuudet olla vanhempainvapaalla ja kuitenkin semmoinen niin kuin hyvinvointiyhteiskunta. Ja lakisääteiset palvelut niin kuin on onneksi hyvin turvattu päihteitä käyttäville vanhemmille, mikä on niin kuin todella hyvä asia ja tärkeä asia, mutta niin kuin mielenterveysongelmista kärsiville vanhemmille ei ole ihan samanlaista lakisääteistä järjestelmää. No sitten tosiaan nämä etuudet ja tuet on hyvät. Maailman onnellisimmaksi kansaksikin meitä kuvataan, mutta on meillä kyllä tätä yhteiskunnallista pahoinvointiakin. Just toukokuussa THL on julkaissut ensimmäisiä tilastoraportteja tästä Terve Suomi 2022 kyselytutkimuksesta ja siellä on todettu, että työikäisten psyykkinen kuormittuneisuus on lisääntynyt viime aikoina ja työikäisiähän ne nimenomaan on nämä perinataalivaiheeseen sijoittuvat vanhemmatkin. Ja toisaalta myös se, että palveluihin pääseminen on vaikeutunut, eli ei oikein hyvä yhdistelmä. No, katsotaanpa tästä sitten. Eli saisinkohan mä No, eli tiedettä ja tietoa. Meillä on todella paljon tietoa ja paljon on niin kuin tehty. Mä mielellään kyllä katsoisin tätä tästä. Eli meillä on näitä kustannusvaikuttavuustutkimuksia jo maailmalta tullut, jossa niin kun tiedetään se, että nämä perinataalipsykiatriset palvelujärjestelmät on kustannustehokkaita. Kiitos. Ja että ne niin kun säästää yhteiskunnallisia varoja, mutta myös on niin kun tehokkaita näiden ilmiöiden hoitamisen kannalta. Ikävä vähän on vasta tietoa siitä, että kuinka tehokkaita ne on niin kun ehkäisemään niitä lasten mielenterveysongelmia, mutta semmoisiakin viitteitä on. No, se kokemustieto meillä on puutteellisempaa se, että mistä ne palveluiden käyttäjät kokevat hyötyvänsä ja sitten taas, että kun palvelun tuottajat on pitkään tehnyt sitä työtä ja heillä on niin sitä todella arvokasta tietoa siitä, että mikä oikeasti auttaa ja mikä tehoaa, mutta sitä tietoa ei useinkaan tutkita eikä pystytä niin dokumentoimaan tieteellisiin tutkimuksiin, niin sitäkin tietoa tarvittaisiin ja olisi tosi tärkeää, että siellä kliinisessä työssä myös niin se kokemustieto siirtyy. No tosiaan, niin kuin Hassakin tuossa äsken näytti, että tutkimustietoa kertyy koko ajan niin todella paljon. Ja tämä on kuitenkin semmoinen aika uusi tieteenala, tämä perinataalipsykiatria. Mutta tässä kun niin kuin yhdistellään näillä termeillä tätä perinataalipsykiatrian kokonaiskuvaa, niin 745 270 artikkelia löytyisi niin kuin kirjallisuushausta, että kyllä tätä tietoa on. Ja just kun sitä on niin paljon, niin olisi tosi tärkeää, että niin kuin sitä tiedettä tuotetaan niin kuin sillä lailla tehokkaasti ja sitten, että sitä myös niin kuin analysoidaan ja ohjataan sinne niin kuin kliiniseen käyttöön, että se ei vaan niin kuin jää vellomaan ja eikä tule niin kuin tavallaan kenenkään tietoa. No sitten interventiotutkimuksia on myös aika paljon näistä perinataalimielenterveyden eri niin kuin menetelmistä, mutta niissäkin on aika paljon just sitä, että sitä tutkitaan niin kuin siinä hetkessä, just niin kuin Hasse sanoi tuossa äsken, että katsotaan niin kuin hyvin lyhyellä aikaikkunalla, että mitä tässä nyt tapahtuu, eikä niin kuin tavallaan semmoista pitkittäisseurantaa ole niin paljon pystytty tekemään, niin se, että
kuinka merkittäviä ne interventiot sitten todella oikeasti on niin kuin sen lapsen niin kuin myöhemmän kehityksen kannalta. Ja toisaalta sitten niin kun annetaan joku interventio, niin tutkimuksessa se on hirveän rajattu, kun se täytyy olla niin mitattavissa ja semmoinen niin kuin selkeä. Ja eihän se hoito oikeasti semmoista niin kuin kokonaisvaltainen hoito ole, mikä, että nyt annetaan teille joku tämmöinen interventio eikä mitään muuta. Että tavallaan niin semmoisia kokonaisvaltaisia palvelukokonaisuuksia pitäisi tutkia vielä enemmän. Mä en niin mene näihin asioihin sen tarkemmin, mutta mä niin näytän sen, että tosiaan tätä tutkimustietoa on ihan kivasti ja sitä kertyy koko ajan. No niin. Se oli se, mistä mä äsken puhuin. En mene uudelleen. No sitten on tosi kiva tämä kasvutuki-sivusto Itlan tuottama tämä niin kuin nettisivusto, joka on kerännyt lastenpsykiatrisia interventioita niin kuin tämmöiseen tietokantaan, joihin on niin kuin analysoitu sitä näiden interventioiden tehokkuutta ja käytettävyyttä niin kuin suomalaisessa niin kuin palvelujärjestelmässä. Ja nämä menetelmät on nimenomaan tämmöisiä niin kuin Suomessa käytössä olevia. Niin täältä löytyy hyvin niin kuin sitä, että minkälaista tutkimusnäyttöä näillä menetelmillä on. Ja sitten kun näitä klikkaa niin kuin noita menetelmiä, niin sieltä näkee sen ihan niin kuin sen menetelmäkuvauksen, että mitä se sisältää ja miten siihen voi kouluttautua. No sitten nämä äskeiset oli aika paljon just näitä psykiatrisia interventioita ja lastenpsykiatrisia interventioita, mutta on onneksi tutkittu myös sitten näitä muitakin, eli synnytyspelko, synnytystraumat ja perinataalimenetykset ja lapsettomuuteen ja lapsettomuushoitoihin liittyvät mielenterveysongelmat, niin niistäkin on jo tämmöistä niin kuin katsauksiksi kerättyä tutkimustietoa. Eli niin kuin näihinkin liittyviä menetelmiä on olemassa useita ja niistä on sitä tutkimusnäyttöä, mutta meidän pitäisi niin kuin saada sitä käyttöön. No, sitten palvelujärjestelmiin liittyviä suosituksia on myös useita. WHO on vasta antanut oman suosituksensa, taisi olla viime vuoden puolella, siitä, että miten nämä palvelujärjestelmät pitäisi rakentaa. Iso-Britanniassa on, Australiassa on, ja sitten tämä pohjoismainen 1000 ensimmäistä päivää -projekti on antanut myös oman suosituksensa. Eli tämmöisiäkin on olemassa. Aika keittokirjamaisia ohjeita, että mitä ja miten voisi tehdä, mutta nämäkin vaan pitäisi ottaa niin kuin käyttöön ja rakentaa tähän Suomen palvelujärjestelmään sopiviksi. No sitten Suomessa meillä on näitä hoitosuosituksia, käypähoitosuositukset, joita käytetään hyvinkin paljon, mutta näissäkin on taas se, että kun se tieto päivittyy jatkuvasti, niin se, että kenen haaviin se sitten tarttuu se päivittynyt tieto. Että sinne esimerkiksi on tullut just näitä perinataaliaikaan liittyviä asioita. Ja sitten on tämä THL-neukotietokanta, joka on terveyden, tai niin kuin etenkin neuvoloihin suunnattu. Niin sinne on nyt tässä parin viimeisen vuoden aikana kerätty aika kattavastikin tätä perinataalimielenterveystietoa. Ja sieltä se osaaminen tietenkin sitten karttuu vähitellen. No sitten päästäänkin tähän tiedolla johtamiseen, että kun meillä tätä tietoa nyt sitten on, niin miten se tosiaankin saadaan sinne kliiniseen käyttöön. Ja toki sitä ohjaa niin kuin STM ja THL osaltaan lainsäädännöllä ja tällä niin kuin kansallisella ohjauksella, mutta tarvitaan paljon muutakin. Että niin kuin koulutuksissa kyllähän meidän pitää niin kuin ammattilaiset kouluttaa näihin menetelmiin ja näihin ilmiöihin. Ja siinä on niin kuin oppilaitokset suuressa vastuussa ja sitten taas siellä työyksiköissä esimiestyö, että määritellään, että mitä se meidän työ on ja mitä se meidän niin kuin työ vaatii osaamiseltaan ja minkälaisia koulutuksia pitää käydä. Jos on käyty koulutuksia, niin miten sitä tietoa niin kuin hyödynnetään siinä työssä. Ja siinä on toki jokainen niin kuin itse myös vastuussa siitä työstään, että käyttää niitä menetelmiä, joiden tiedetään olevan tehokkaita ja tekee sitä työtä niin kuin, ja päivittää sitä tietämystään. No tosiaan niin kuin, tässä on vähän sitä kertauksena, mitä äsken on tässä tuonut esille, että meillä on paljon tietoa, mutta tiedossa on aukkoja ja tiedon kulussa tahtoo olla myös sitten aukkoja, että miten se tieto välittyy ja miten myös niin kuin se tieto palautuu, että esimerkiksi niin kuin THL seuraa sitten tätä meidän toimintaa näiden tilastointien avulla, mikä on niin kuin välillä tosi rasittavaa tehdä niitä tilastointeja, mutta sieltähän se sitten näkyy sinne ohjaavalle taholle, että
kuinka me tätä työtä tehdään ja käytetäänkö niitä menetelmiä, mitä meille suositellaan. Niin siksi se toisaalta on tärkeää niitä jaksaa tehdä. No sitten tästä palvelujärjestelmästä vielä Suomessa. Eli tässä on niin hyvin, hyvin karkeasti kuvattu tämä nykyinen palvelujärjestelmä, mutta tavallaan tämmöinenhän se niin karkea ohjaus mielenterveysasioissa tällä hetkellä on. Eli niin kuin sanotaan, että niin kuin lähes kaikki suomalaiset perheet käyvät neuvolassa raskausaikana ja synnytyksen jälkeen, ja siellä tehdään niin kuin toki tosi laajaa hyvinvointikartoitusta perheistä, mutta tätä mielenterveyttä tällä hetkellä kartoitetaan tällä EPDS, Edinburgh Postnatal Depression Scaleillä. No niin, mulla Hassella pysyy paljon paremmin paketti kasassa. Varmaan tämä hiusten väri vaikuttaa mulla nyt siitä. Joo, niin tämä palvelujärjestelmä. Sillä EPDS:llä tosiaan seulotaan sitä masentuneisuutta ja osin myös ahdistuneisuutta. Ja jos saa niin kuin yli 10 pistettä siitä, niin sitten tulee tiivistettyä tukea ja uutta niin kuin seurantaa. Jos saa yli 13, niin pitäisi tulla sitten niin kuin tämmöinen interventio, jossa tulee sitten lisää käyntejä ja yleislääkärin tutkimus, ja sieltä sitten ohjataan eteenpäin niin kuin joko kunnallisella tasolla neuvolan sisäisten palveluiden piiriin tai sitten erikoissairaanhoitoon. Ja meillä on tietenkin niin kuin erikoissairaanhoidon palveluvalikoimassa tällä hetkellä aikuispsykiatria, lastenpsykiatria ja naisten taudit. Ja sinne niitä ihmisiä sitten ohjataan ja tiedetään se, että niin kuin jonot on pitkiä ja palveluvalikoima ei ole ihan riittävän kattava. No tosiaan neuvolatapaamisissa tapahtuu paljon muutakin tietenkin kuin tämä EPDS:n täyttäminen. Eli siellä niin kuin kartoitetaan sitä kokonaisvaltaista hyvinvointia, ja neuvolossa on kyllä paljon niin kuin tekemistä, että tavallaan niin kuin sitä täytyy jatkuvasti pohtia, että mitä sinne voidaan niin kuin lisää laittaa. Siellä seulotaan myös päihteiden käyttöä. Nämä voimavarakyselyt sisältää itse asiassa kysymyksiä myös niistä vanhempien omista lapsuuden kokemuksista, että minkälaista vanhemmuutta minä olen kokenut ja vähän niin kuin sitä, että minkälaisia riskitekijöitä siellä perheessä voisi olla, mutta myös mitä voimavaroja. Sitten perheväkivaltaa, synnytyspelkoakin tällä VAS-mittarilla, eli 1–10 mittarilla seulotaan. Ja sitten tosiaan tämä neukotietokanta nyt tällä hetkellä ohjaa enimmäkseen sitten tätä neuvolan toimintaa. Okei. No niin, mäpä käyn sitten vähän harppoen. No neuvolan mielenterveystyöstä tiedetään se, että sillä on tehokkuutta, eli että sitä mielenterveystyötä niin kuin kannattaa siellä neuvoloissa tehdä. Mutta ei niin kuin ihan täydellisesti olla vielä siinä onnistumisvaiheessa. Toki tämä nyt on niin kuin yksi tapaaminen ollut, mutta kyllä me tiedetään, että niin kuin itse neuvolan työntekijätkin kokee, että se mielenterveys on semmoinen niin kuin haastava kapitteli siellä niin kuin heidän asetelmissaan. Ja myös maailmanlaajuisesti tiedetään se, että siinä perinataalidepression tunnistamisessa, mutta myös niin kuin hoitoon ohjaamisessa ja hoidossa on puutteita, että kyllä sitä niin kuin täytyy tehostaa. Ja just tämä niin kuin neuvoloiden resurssien puute, mutta sitten tämä itse palvelupolkujen niin kuin epäselvyys ja repaaleisuus ja niin kuin palvelujen saanti niin kuin eri paikoista ja eri kunnista eri tavoilla, niin on se iso ongelma. Tässä THL-raportteja jälleen näistä palveluiden saatavuuksista. Ja tosiaan perusterveydenhuollossa palveluiden jatkuvuus on heikentynyt ja taas sitten niin kuin psykiatrisessa erikoissairaanhoidossa nämä hoitojaksot on lyhentyneet. Eli että mistä niitä ihmisiä sitten oikein niin kuin hoidetaan. Toisaalta taas sitten neuvoloissa nämä resurssit on vähentyneet siten, että vaikka kaikille raskaana oleville pitäisi tehdä tämä laaja terveystarkastus, niin vaan 1/5 on tehty tällä hetkellä. Ja sitten lapsista taas 4-kuukautisille, niin vaan puolelle on tehty tämä laaja terveystarkastus, vaikka se pitäisi tehdä kaikille. Että ei nämä toteudu sillä tavalla niin kuin pitäisi. Se ei auta, että vaikka annetaan mitään ohjauksia, jos niin kuin tämä järjestelmä ei vaan mahdollista sitä niiden tekemistä. No
On olemassa onneksi toimivia malleja kiinni, mutta mikään ei ole niin kuin täydellistä. Ja onneksi paljon kehittämistä on, mikä on tosi positiivista. Ja niin kuin tätä mallia on jo hyödynnetty esimerkiksi tuolla Varsinais-Suomessa, että niin kuin tähän voitaisiin tosi hyvin niin kuin rakentaa myös tämmöistä perinataalimielenterveyden palvelupolkua tähän pohjaan, vähän samantyyppisesti kuin tässä on tämmöistä niin kuin LAPE-kokonaisuutta rakennettu. No, nyt mä hyppään sitten yli tästä tämän osan ja menen tähän perinataalipsykiatristen palveluiden kehittämiseen, että se mitä niin kuin voisi tosiaan ehkä tehdä, olisi se, että keskitettäisiin niitä perinataalimielenterveyden palveluita sekä siellä perustasolla niin kuin tämmöisiin tiimeihin, että sitten erikoissairaanhoidon osalla tämmöiseksi konsultoivaksi ja erityisen vaativan tason yksiköiksi niin, että sitä osaamista oikeasti olisi, että sitä niin kuin tietoa pystyttäisiin sekä keräämään että valjastamaan niin kuin siihen kliiniseen käyttöön. Ja niin kuin ajatellaan, nyt tehän muutenkin puhutaan näistä palvelutasoista, että se pitäisi olla tämmöistä neliportaista ja se passaa kyllä tosi hyvin tähän perinataalimielenterveydenkin hoidon porrastussysteemiin, että on tämmöiset universaalit kaikille menevät palvelut ja sieltä sitten vähitellen suppenee ne asiakasryhmät ja se palvelu niin kuin muuttuu vaativammaksi. Tuohon laitoin vaan vielä, että meillä on nyt tämmöinen tabula rasa, mitä me voidaan hyvin lähteä rakentamaan näille uusille hyvinvointialueille. Ja että paljon onneksi tulossa, tutkimustietoa tulee ihan koko ajan. Ensi- ja turvakotien liitto ja meidän yhdistys on vasta tehnyt tämmöisen kyselyn vauvaperheille, johon tuli lähes 1000 vastausta ja siinä niin kuin hyvin kartoitetaan myös sekä sitä oireilua että sitä palveluiden saatavuutta ja siitä on niin kuin tosi kiva kuulla pian tutkimustuloksia syksyn aikana. Terapiat etulinjaa on tekemässä tämmöistä omaa perinataalimielenterveysosiota. Perhekeskuksien toiminta, jos se tulisi semmoiseksi, kun sitä kaavaillaan, niin se olisi tosi hyvin tätä perinataalimielenterveyttä tukevaa. Meidän yhdistys pyrkii kouluttamaan ammattilaisia jatkuvasti. Meillä on vuosittain semmoinen kaikille ammattilaisille suunnattu koulutus ja semmoisia aamukahvisessioita ja nyt sitten syksystä lähtien myös lääkäreille suunnattuja koulutuksia. Esimerkiksi just nyt syksyllä tulee tämmöinen niin kuin lääkitykseen liittyvä koulutus lääkäreille. Ja myös näitä oppaita ollaan tuotettu ammattilaisille, joita voi käyttää siellä omassa kliinisessä työssä. Turun yliopiston voimaperhetutkimusta tekee tätä interventiotutkimusta ja sitten meillä on tämmöinen Filling the Gaps tutkimusprojekti, joka kerää tätä tutkimustietoa. Ja tähän nyt sain ilokseni vielä näyttää, just eilen on julkaistu tämä meidän uusi masennusaiheinen opas meidän nettisivuilla, eli raskaus- ja vauva-ajan masennus ja siitä selviytyminen, kognitiiviseen käyttäytymisterapiaan pohjautuva opas äideille ja terveydenhuollon ammattilaisille. Nämä on tuolla Kanadan Vancouverin perinataalimielenterveysyksikössä tuotettuja ja meidän yhdistyksen suomentamia oppaita, jotka on kaikki ammattilaisen käytettävissä. Että näitä voi käydä sieltä meidän sivulta katsomassa. Okei, no niin, siinäpä se. Kiitos.